Moikka moi. Tänään ollaan tässä ajelemassa kotiopäin. Vene on aika kurane ja likane ja pölyne ja siitepölyne ja kaikkea muutakin. Ja ei olisi oikein nyt aikaa ruveta ihan älytöntä puunausta tekemään, mutta meillä on aika hyvä resepti. Sellainen vakiintunut käytäntö, millä me saadaan tosi nopeasti vene puhtaaksi. Tosin aine on nyt loppu, mutta käydään tuosta kohta puuilosta hakemassa purkki Correkin PP Cleania. Älyttömän hyvin vaahtova pesuaine, joka soveltuu todella hyvin painepesurin vaahdottimeen. Ja toki sitten tietysti samalla kun pestään pölyinen vene, niin voidaan pestä myös pölyinen auto. Eli sama aine käy samalla lailla myös autoon. Homma lähtee liikkeelle siitä, että painepesuriin saa niin sanottuja vaahdotin suuttimia, missä on yleensä pullo, johon pesuaine lisätään. Ja sen jälkeen suoraan pesuriin kiinni vaahtosuutin ja vaahdotetaan vene. On nopeeta ja vaivatonta ja tulee iso pinta kerralla, ei tarvii jäädä hinkkaamaan. PP Clean on todella riittosa, eli tuolla 5 litran kannulla pystyy pesemään veneen auton useita kertoja. Eli meilläkin on säädetty toi annostelusuutin minimiin, koska tämä aine vaahtoo niin voimakkaasti. Vaahdon voi jättää vaikuttamaan, jos ollaan suorassa auringonpaisteessa, niin älkää antako olla pitkään. Minuutin verran, sitten jos on varjosakeli, niin voi antaa pari 3 minuuttiakin vaahdon vaikuttaa. Ja sen jälkeen painepesurilla huuhtoo pois. Ja sitten jos halutaan ruveta peseen tarkemmin, niin tästä on helppo jatkaa sitten sienellä ja päästä yksityiskohtaisempaan pesuun. Ja pohja on niin puhdas, ettei missään nimessä naarmuta autoa tai venettä tarpeettomasti. Ja mikä tekee PP Cleanistä vielä erinomaisen aineen on se, että se on varsin edullinen. Tuo 5 litran kannu maksaa alle 30 euroa ja sillä pesee veneen plus auton useita kertoja. Et tässä näkee se, kuinka paljon meillä meni ainetta yhteen pesukertaan. Ja tuommoisen normaalin veneen pesemiseen kaikkineen, kun odetaan letkut, viritetään pesuri, kun ne on nopeasti saatavilla, niin se on 10-15 minuutin homma. Niin vene on puhdas ja tallissa. Eli paljon ja aktiivisesti trailaavalle veneilijälle suosittelen lämpimästi käyttää painepesuria ja vaahdotinta ja aineena nimenomaan tätä kyseistä PP Cleania. Tämä on vakiintunut ainakin meillä omaan käyttöön. Kannattaa oikeasti testata toimivaksi havaittu aine. Moikka!